que al fin y al cabo se te va a hacer. Cuando la hayan buscado. Tuo nurkassa, kun mä kysyn mä. Minun pitää olla vielä kukilus. Pitti päällä. Pimeä. Nyt kyllä vahvaa toinen. Pitti on se paikassa. Miten on vielä tuo? Tämä on nimittäin paljon parantamista tässä topissa. Ensimmäinen urheiluauto, mikä on 30. Sitten Robinin oli hyvä ajaa. Niin Robinin? Niin opetti Robinin ajaa. Oh, mutta muuttaa kaikkea. Niin korkea tuo tavara pitää. Onko nämä akut sitten vielä tilaisia?
Tappelee sen kanssa sen laivan.
Thank you.
Jotain tulee tuohon kiinteistölataamiseen ja tuohon, no ilman muuta. Yeah, I think.
kahdeksan. Saa varmaan täysin jotenkin. Se con mi cara. Thank you.
kumiskuppi. Ja tossa toi on kyllä. Thank you.
Oh.
pisteet eka, ne kaksi on mun vasemmin heille. Thank you.
kolmas.